Aurinkoista sunnuntai-aamua teille kaikille. Nevo Dives tässä jo aloitteli tilaisuutta ja tämä oli vähän mun toiven laulu. Eikö ollut hieno laulu? Tämä on erään kerran tuossa laulu tätä. Mä ajattelin, että tämä lauletaan tänään tämä laulu. Kiitos siitä Nevo Divekselle. Saamme heitä kuulla tässä myös lisää tämän tilaisuuden aikana. Meillä on ilo täällä ollut pitää vieraana Seppo Henry Sjöperiä. On hienoa, että olet täällä meidän keskellä ollut tämän viikonloppu ja viime syksynä. Olikohan se marraskuun aikaa, kun kävit viimeksi. Ja hienoa, että täällä meidän keskellä. Eilen meillä oli kaksi tilaisuutta, ne on myös netissä nähtävissä. Ja myös sitten on tämä live-striimi Taisto-sivuilla, niin sieltäkin näkee livenä nämä tilaisuudet. Meillä on semmoinen teema ollut, että nyt on aika herätä. Eikö ole hyvä teema, että meitä vähän herätellään ja Henry kyllä piti huolta siitä, että meitä eilen jo täällä vähän heräteltiin. Ja toivottavasti tänään sitten jatkuu tämä sama teema hyvissä merkeissä. Sen verran mainitsen heti tässä alussa, että tuolla salin takana on näitä tällaisia pieniä päivän tunnussanoja. Niin niitä saa ottaa tuolta pöydältä, niitä on siellä useampia kappaleita, että ihan saa ottaa omaan käyttöön, antaa ystäville ja muuta, niin ottakaa näitä, koska päivät menee eteenpäin, niin tämä tunnussana päättyy jossakin kohtaa. Niin on hyvä, että tässä vuoden alkuvaiheessa saa ottaa tämän pienen kirjasen. Esimerkiksi tämän päivän teksti alkaa näin, että vanhurskaat iloitsevat ja riemuitsevat Jumalan edessä. Se on meidän ilomme tänäänkin, saamme Jumalan edessä iloita ja etsiä hänen kasvoja tänäänkin. Se on meidän ilomme ja riemumme aihe. Sitten
Mainintana vielä muutama tämmöinen tiedotusasia, niin ei ole tänään pyhäkouluja, on hiihtoloma viikko, niin pyhäkoulu ei ole tänään järjestetty. Sitten tällainen LANI-tapahtuma on tulossa seurakuntaan 22. ja 24. päivä 2. eli ensi viikolla. Ja haluan tässä mainita, kuunnellaan tarkkaan tämä toive, mitä LANI-tapahtumasta on tullut, että nämä kaikki kirkkorakennuksen tilat on LANI-tapahtuman käytössä. Ja vältetään täällä liikkumista tämän LANI-tapahtuman aikana, että ei tulla tänne touhuaan mitään ylimääräisiä, mitkä voisi sitten tehdä seuraavalla viikolla, koska täällä sitten nukutaan ja on tällaista aktiivista toimintaa, niin ei tulla häiritseen tänne tämän LANI-tapahtuman aikana. Eli ihan aamupäivä klo 12 asti, niin se on semmoista nukkumisaikaa, eli nuoret kun täällä valvoo ja pelaa, niin sitten aamulla he nukkuvat pidempään, niin jos tänne tullaan tekemään jotakin, niin luonnollisesti ne herää ja sitten tulee sitä häiriöä, niin näitä lappuja on tuolla ovissa, tällaisia papereita, niin huomioidaan ne ja annetaan LANEille tänne rauha ja rukoillaan heidän puolesta, että tämä tapahtuma olisi hyvä ja koskettaisi nuoria ja saisivat kuulla myös evankeliumin sanoman. Sitten tulevan sunnuntain tilaisuudessa sen verran maininta, että on Afrikan tähdet -teematilaisuus sunnuntaina 25.2. kello 11. Ja siellä on Hannu Lahtinen marttyyrien äänestä. Tämä Afrikan tähdet -teematilaisuus on kerännyt paljon hyvää suosioon ne tilaisuudet, niin tullaan kuuntelemaan viikon päästä. Hannu Lahtinen on täällä vieraillut aiemminkin, ja hän on erittäin semmoinen hyvä vierailija ja tuo tätä Afrikan tähdet -teemaa sitten esiin. Sitten vielä yksi asia, niin tilaisuuden jälkeen on kahvit. Ei kiirehditä mihinkään, vaan juodaan kahvit tämän tilaisuuden lopussa. Pyydetään tässä heti alkuun niin siunausta tähän tilaisuuteen ja pyydän Ossi Poria tänne mukaan. Hän on ollut tässä aktiivinen tämän tapahtuman järjestelyissä ja Ossi tulee tässä meitä johtaa nyt rukoukseen ja pyydetään taivaanisen siunausta tähän hetkeen. Noustaan yhdessä ylös ja pyydetään Herran läsnäoloa tähän. Joo, kiitos Herra siitä, että saamme nostaa katsemme tänä aamuna kohti taivasta. Ja kiitos Herra siitä, niin kuin täällä tuli, että ilo sinussa on meidän väkevyytemme. Kiitos, että me saamme tänä päivänä ilota. Kiitos, että me saamme ottaa vastaan täällä tänä päivänä sitä, mitä sinä tahdot meille antaa. Kiitos, että sinä siunaat jokaisen, joka on tänä päivänä tullut tähän tilaisuuteen. Kiitos, Pyhä Henki, että sinä otat jo hallinnan vallan tästä tilaisuudesta. Me kiitämme etukäteen siitä, mitä sinä tulet tekemään. Sillä sinä olet ihmeitä tekevä Jumala. Sillä sinun sanasi ei tyhjänä palaja, vaan se saa tehdä sitä hedelmää, mikä miellyttää sinua. Kiitos, Herrat, sinä siunaat palvelijasi, kun hän astuu tähän paikalle. Kiitos Isä siitä, että sinä otat täyden hallinnavallan ja hän saa sanoa niitä sanoja, mitkä ovat sinun sanaa. Abara sande vede klaide vede se klai. Kiitos Pyhä Henki, mitä tuut tekemään. Kiitos Herra, että sinä siunaat nämä laulut. Sinä siunaat Jania, kun hän juontaa tätä tilaisuutta. Sinä Herra, otat henkesi kautta täydellisen hallinnavallan. Ja kiitos Herra, että jokainen, joka on tullut, avaa meidän sydämemme. Avaa, Herra, meidän henkemme ottamaan vastaan sinun henkesi kanssa, niin että me saamme täyttyä, saamme uudistua ikään kuin kokea jotakin uutta. Kiitos, Herra, mitä tuut tekemään. Ja kiitos, Herra, että sinä näet näitä rukousaiheita, mitä kelläkin on sydämessä. Kiitos, että sinä tulet ilmestymään, sinä tulet vaikuttamaan. Me kiitämme tästä hetkestä. Ylistys ja kunnia sinulle, Israelin Jumala. Kiitos, Herra, että me kantaa myös Kirstin sinun kasvojesi eteen. Hänet on siirretty tuolta Nurmijärveltä takaisin tänne Hyvinkäälle. Kiitos, että sinä voit tehdä, Herra, mahdottomuudesta mahdollisen. Kosketa, Herra, häntä tänä päivänä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Julistamme terveyden voimaa hänen elämänsä ylle. Kiitos, Isä, siitä, mitä tuut tekemään. Nimessä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. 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 Aamen.
Nyt Nevodives tulee laulaan kaksi laulua ja tämän ensimmäisen laulun aikana kerätään vapaaehtoinen rahalahja Jumalan valtakunnan työ hyväksi. Niin, eli Nevodives kaksi laulua ja sitten ensimmäisen laulun aikana vapaaehtoinen rahalahja. Siunaavaa huomenta Nevodivoksenkin puolesta. Saveana vain olen Herra pöydälläsi, käsissäsi rikkinen astia vain. Kova kuori kolhiin tullut taivaan, luulin kaiken kestäväni. Hellät kädet, kun saivat minut murtaa, silloin huomasin tuskassani. Hyvä näin, on sittenkin vain luottaa, onhan kädessäsi elämäin. Oma tahtoni vaik taistelikin vastaan, kädet mestarin mut saivat murtumaan. Sinä itkien vain edessänsä, rakkaus sai minut muuttumaan. Hellät kädet, silloin huomasin tuon.
viimeinenkin pala, kun murtui astiasta. Silloin Herra kaiken uudeksi loi. Uuden astian täytti hengellänsä, hengen tulta palaa se voi. Hellan kädet kun saivat minut murtaa, silloin huomasin tuskassani. Hyvä näin on sittenkin vain luottaa, onhan kädessäsi. Kiitos Nevo Diivekselle. Mä nyt vähän tätä keskimmäistä laulaa, kun se on meille vieraampi, niin kerrotko, ketä sinä olet ja mistä sinä tulet tänne Hyvinkäälle laulamaan? Ja miten sä oot tänään Nevo Diiveksessä? Ei mä ole ennen sinua tavattu. No, mä tulin tänne sen takia, että mä oon ollut... Tuu tähän keskemmälle, niin mahdutaan samaan ruutuun. Okay. Joo, oon ollut täällä monta kertaa täällä teidän seurakunnassa ja... Eilen kerroinkin, että tämä on elävä ja palava ja hyvä seurakunta ja täällä on hyvä olla. Ja mä oon ollut tuon Nevo Diiveksen perustajan jäseniä yhdessä Ossin kanssa ja siksi mä kuulun tähän Nevo Diivekseen. Ja sitten, mitäs muuta muutti kertoo? Niin oliko, menikö muuten ohi, kun mä tässä höpötin, niin sun nimi oli Tiina? Tiina Isberg olen. Isberg, joo. Ja mulla on sukulaisia täällä ja se on yksi... Vaikuttava voima, miksi joo. Täällä käydään. Joo, olet ollut aika kauan uskossakin. Eilen kerroit ja todistitkin siitä, että olet pitkään ollut. Ja varmasti haluat tällä tiellä kannustaa muitakin. Ehdottomasti joo. Että tosiaan 94 on tullut uskoon ja on ollut vaikeita ja on ollut niin kuin taisteluja, mutta ilman Jumalaa mä en ole selvinnyt kaikkien niin kuin elämäntilanteiden keskellä. Joo, kiitos. Eiköhän anneta pienet aplodit tälle Tiinalle. Nyt olisi seurakuntaan liittäminen ukrainalaisia. Onko Sanni-Maria ja sitten nämä ukrainalaiset ystävät siellä? Tuutteko te tänne eteen? Otetaan heidät sieltä. Pavlo ja Marina Moskalenko. Niin muutama kysymys heille ja no niin, tulkaa tänne eteen vaan. Hyvä, kun Sanni-Maria on tulkkina, niin sitten tästä selvitään tästä tilanteesta. Eli tänään halutaan siunata seurakuntaan, otetaan käsi mikki. Seurakuntaan Pavlo ja Marina Moskalenko. Ja olisin ihan kysynyt ensin, että mistä kaupungista ja seurakunnasta te olette tänne Suomeen tullut? Iskakova korda, iskakoi cerkvi vi prijahli. Ми з України, з Криворога, в церкві були там теж членами церкви. І хотим здесь теж бути. Olemme siis Ukrainasta Krivorovan деревня, eli города. Kaupungista ja siellä meillä on seurakunta ja nyt haluamme liittyä tähän seurakuntaan. Kauanko te olette ollut uskossa? Kysytään molemmilta tämä, että kauanko olette ollut uskossa ja koska olette käynyt kasteella? Я уверовал в 2001 году на Рождество я покаялся. Приняла крещение в 98 году. И с того времени нахожусь в церкви. Minä tulin uskoon 2001 ja otin silloin kasteen. Ja
Vaimo sanoi, että hän on tullut 96 vuonna uskoon ja otti kasteen ja on siitä asti käynyt seurakunnassa. Onko jotain sellaista, mitä haluatte vielä meille tähän loppuun sanoa? Onko sydämellä jotain pientä? Мы уже здесь 2 года прожили, как 10 марта будет. И хотим просто быть членами церкви этой в этом городе. Olemme olleet täällä Suomessa jo 2 vuotta, 10. päivä maaliskuuta tulee, ja olemme käyneet täällä seurakunnassa, ja nyt haluamme liittyä tänne jäseniksi. Ja nyt me siunamme heitä. Eikö heidät oteta tervetulleeksi? Mitä mieltä olette? Hyvä. Tulkaa tähän alttarille, ja sä voisit tulla tulkkina siihen heidän viereen, niin voit tulkata. Ja noustaan yhdessä ylös ja pyydän vanhimmiston veljiä tulemaan tänne eteen. Haluaako Mikko siunata lyhyesti? Joo, rakas Jeesus, kiitos siitä, että Pavel ja Marina on saanut tulla tähän meidän seurakuntaan. Ja Herra, johda tässä heitä kaikissa asioissa. Herra, sä näet, että he on nyt tulossa tänne seurakuntaan. Kiitos siitä, että sä ohjaat ja johdatat heitä. Auta, että he löytäis oikein oman paikkansa tässä seurakunnassa. Sen muuriaukon, missä he voi palvella sinua. Kiitos kaikista ukrainalaisista, mutta nyt halutaan siunata heidät tähän seurakuntaan. Sun käsiis kaikki asiat. Sinun nimessä. Amen. Herra, siunatkoon heitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teille ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Amen. Nyt Nevo Dives laulaa jälleen yhden laulun meille. Tulkaa vaan rohkeasti. Niin kuullaan yksi laulu ja siitä sitten jatketaan eteenpäin. Niin ja kaikki voi olla mukana laulamassa. Saanut taivaisen tää joukkokietoinen, on kutsutyöhön tullut Jumalalta. Se velvoittaa ja muistuttaa tuon rakkaus suunnaton, sytyttäkää tuleen koko maailmaa. Siis menkää ja vallottaa ihmisiä. Nyt menkää ja saatatkaa merkit seuraa sanan juuri.
Tuli palaa sydämessä, eikö vaan? Nyt mä pyytäisin Henry Sjöberiä tänne eteen, ota sieltä Raamattu mukaan ja otetaan sen verran ennen kuin Henry meille julistaa sanaa, niin olisin ihan halunnut kysyä, tässä nyt on muutama kerta sun puhelimessakin soiteltu, oltu yhteydessä ja oot semmoinen tosi rohkaiseva ja kannustava persoona, on kaikin tavoin sen aistinut ja mistä päin Ruotsia sä tuut tänne Hyvinkäälle? Kerro lyhyesti, missä sä asut ja mistä sä tuut? No mä oon tuossa Eskilstunassa nyt 3 kuukautta ollut, että muutettiin justiin siihen. Ja siinä nyt ollaan sitten ja Jumala antoi siihen semmoisen näyn, että olla kiertävänä ja tämmöinen kotilähetystyötä tehdä. Joo, eli sä oot sieltä Eskilstunasta nyt tullut ja oot sinne asettunut tällä hetkellä. Ja ootko sä rohkaissut näitä ruotsalaisia, ketä nyt on tänne tullut meidänkin seurakuntaan, kun ne tänne on niin kovasti tullut, niin ootko sä ollut tässä kannustamassa heitä? No joo, kyllä tässä on ollut puoli ja toisi, että rohkaistu toinen toistamme. Ja kyllä täällä niin paljon näitä sukulaisiakin on, serkkuja ja siskoja ja ynnä muita. Että kiitos Jumalalle, että tulee niin kuin kotiseurakunta. No hyvä, että tästä vähän muodostuu tällainen kotiseurakunta, niin ketä sun sisko täällä on? Tämmöisiä, kerropa vähän, niin seurakuntalaiset tietää. No tässä on niin kuin Satu mun sisko. Satu on tässä. Satu on tuolla ja Satu on mun sisko, joka asuu täällä justiin täällä Hyvinkäällä. Ja sitten on Kirsti tuosta Nurmijärveltä. Ja, mutta Satu kuuluu tähän seurakuntaan. Joo, se on, Satu on Ossin vaimo ja on tässä hyvin aktiivisesti mukana. Ja hieno kuulla, että hän on sinun sisko. Siitä sitä intoa myös sitten Satullakin on. Olette tämmöisiä tulisieluisia perheenjäseniä. No sitten sä oot hengellistä työtä tehnyt ja miten sä tähän sun tausta, että mistä sä oot tähän hengelliseen työhön lähtenyt? Jumala on sun pelastanut, niin kuin olemme kuulleet, mutta miten Jumala sun kutsui tähän työhön ja mikä sun sydämellä on? Mä oon kokenut jotenkin, että sä oot ennen kaikkea julistaja ja tällainen innoittaja ja herättelijä. Amen. Mutta miten Jumala sut tähän kutsu, että oot tänään tässä työssä? Kyllä saa kiittää Jumalaa. Koin valtavan elämänmuutoksen vuonna 1989. Jeesus tuli ihan ilmi elämänä ja sanoi, älä poikani tee mitään pahaa itsellesi, sillä minulla on valta muuttaa sun elämää. Siitä se lähti. Ja sitten lähdin täältä Suomesta, olin täällä Suomessa silloin ja lähdin Ruotsiin ja menin sinne Motalaan päin. Ja siellä sitten Motalassa 1991 rupesin käymään siellä seurakunnassa, helluntai-seurakunnassa. Siinä muutamia vuosia oli ja sitten siinä ne vanhimmistoveljet niin kuin kasvatti mua siinä ja seurakunnassa sain kasvaa siinä. Ja otin vähän, rupesin pikkuhiljaa ottaa vastuusta kuorosta ja soitteli hanuria ja kitaraa siinä. Ja pikkuhiljaa sitten pyysivät veljet siinä, että aloittelen vähän jotakin kokouksia tällä tavalla. Sitten saan valtavan näyn Jumalalta, jossa tulee niin kuin semmoisella kirjaimilla, että niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa. Ja siinä Jumala kysyy multa, että voitko sinä antaa jotakin? Ja siinä annoin sydämeni kokonaan niin kuin tähän Jumalan palvelustyöhön. Ja siitä 95 se paikallinen seurakunta siunasi mun evankeliumin työhön ja siitä sitten muutama vuosi niin seurakunnan työntekijäksi ja sitten tuohon veljespiiriin. Ja tällä tavalla se on työ mennyt eteenpäin, että kyllä Jumala on auttanut. On ollut monia tilanteita, on ollut monia kokemuksia, mutta en päivääkään antaisi niistä pois, että Herra on ollut hyvä.
Hän on vienyt kaikkien tulien lävitse ja vesien lävitse ja saanut kokea sitä, että kun Jumala on jonkun puolella, niin hän pitää huolen loppuun asti. Ja toivotan oikein siunausta näillekin, jotka kannatte Herran vastuuta työstä, että olkaa uskollisia ja menkää eteenpäin. Jumala tarvitsee tänään työmiehiä. Amen. Amen. Kiitos Henkalle. Ja nyt me sitten kuullaan Henry Sjöperiä, mitä hänellä on sydämellä. Aa, oli kiva kuulla sun elämästä ja vaiheista, mistä sä oot tullut ja näistä sukulaissuhteista ja kaikesta. Aa. Siunausta sulle tähän saarnatehtävään. No niin, oikein hyvää huomenta teille kaikille ja Jumalan armoa ja rauhaa jälleen tälle päivälle. Eikö sanota nyt oikein väkevästi sitä rauhaa? Jeesus on täällä meidän kanssamme ja hän tahtoo liikkua seurakuntansa keskellä tänäkin päivänä. Hallelujaa. Meillä on ollut eilen täällä eilisestä asti oikein koettu sitä, että pyhä henki ja me yhdessä olemme tuoneet Jumalan maailmasta sitä, mitä taivas on tahtonut antaa. Ja olemme halunneet olla ikään kuin, että taivaan isä, anna valta istuimelta sanomia, että me turhaa täällä keskustele ja turhaa puhua, vaan puhumme sen, mitä pyhä henki jakaa meille, jokaiselle. Kiitos siitä Jumalalle. Meillä on ollut hyvä teema, että mä koin sen, kuinka Jumala laski sen siellä, kun on rukouksen, että nyt on aika. Nyt on aika herätä. Ja koettiin tuossa eilen, että nyt on aika herätä, mikä on sinun sydämesi suhde elävään Jeesukseen. Mitä sinun ympärilläsi oikein tapahtuu? Näetkö sinä, mitä elämässä on sinun ympärilläsi? Ja sitten toinen illan kokouselle, että on aika herätä siitä, että jos sinä nukut kuolleesta tilasta. Ja Jumala herätteli meitä ihan, ei vain teitä, vaan tätä julistajaakin, joka oli tässä, julisti. Niin mäkin koin oikein semmoinen, että pyhä henki kosketti ja nosti siinä hetkessä. Tänään on sydämelläni, nyt on aika herätä, sillä ystävät, Jeesus tulee pian. Jeesus tulee pian. Odotatko sinä Jeesuksen tuloa? Täällä on monet, jotka odottaa Jeesuksen tuloa. Se on aivan varma asia, että hän tulee. Hän tulee ihan yllättäen. Mä kiitän muuten paikallista seurakuntaa, että pyysitte tänne vierailulle. Ja kyllä täällä on ollut hyvä olla. Viime kerrallakin koin tosi hyvää ja tälläkin kertaa olen kokenut sitä, että on koettu semmoinen, että on tervetullut. Ja tuon Janin kanssa meillä on ollut hyvät välit. Hallelujaa. Kiitos Jumalalta. Meillä on semmoinen näky siitä, että Jumala haluaa pelastaa sieluja. Hän haluaa kohdata sinua ja minua. Pyydän nousemaan teitä ylös. Luen Jumalan sanan kohdan tähän lähtökohdaksi. Markuksen evankeliumista sen 13. luvusta. Luetaan jakeesta 33 eteenpäin. Ja sitten toinen raamatun paikka, jolla on raamatut mukana, otetaan Luukkaan evankeliumista 15. luku jakeesta 80. Jeesuksen nimessä. Olkaa varuillanne, valvokaa ja rukoikaa, sillä ette tiedä, milloin se aika tulee. On niin kuin muille maille matkustaneen miehen, kun hän jättää talonsa ja antaa palvelijalle vallan kullekin oman tehtävänsä. Käskee hän myös oven vartijan valvoa. Valvokaa siis, sillä ette tiedä, milloin talon herra tulee, ilta myöhälläkö vai yösydännä, vain kukon laulun aikaa vai varhain aamulla, ettei hän äkki arvaamatta tullessaan tapaisi teitä nukkumasta. Mutta minkä minä teille sanon, sen minä sanon kaikille, valvokaa. Ja sitten täältä Luukkaan evankeliumista sen 15. luvusta luen vielä tästä jakeesta 8 ja 10. Tai jos jollakin naisella on 10 hopearahaa ja hän karottaa yhden niistä, eikö hän sytytä lamppua ja lakaise huonetta ja etsi visusti,
kunnes hän sen löytää. Ja löydettyä hän kutsuu kokoon ystävättärensä, naapurinaiset, ja sanoo, iloitkaa minun kanssani, sillä minä löysin rahan, jonka olin kadottanut. Niin myös sanon minä teille, on ilo Jumalan enkeleistä, yhdestä syntisestä, joka tekee parannuksen. Taivaallinen Isä, kiitos, että me saamme koroittaa ikiaikojemme mestaria Jeesusta, joka eräänä päivänä tuli tähän maailmaan ja kantoi meidän kipumme, sairautemme ja meidän syntimme. Kiitos, Isä, että sinä tulit vapahtajaksi tähän maailmaan ja vieläkin sinä vapahdat ihmisiä. Sinä vieläkin annat mahdollisuuksia. Sinä vieläkin kutsut pimeydestä valkeuteen. Vieläkin sinä annat elämän ja kuolema täytyy vain väistyä. Herra, ilmesty tänä päivänä. Me heittäydymme ja pyydämme. Anna brassairia vreto gloria, profeetallista hengen voitelua tähän tilaisuuteen. Vapauta ilmapiiri. Jeesuksen nimessä, sillä missä Jumalan henki on, siellä on vapaus, hallelujaa. Me koroitamme vain ristimiestä Jeesusta. Jeesus, minä en korottele ihmisiä, enkä Herra palvo ketään muuta kuin sinua. Kiitos, että sinä olet ikiaikojen Jumala. Kannat meitä ikiaikojen käsivarsilla tänä päivänä. Anna jälleen, Herra, voitelu tähän tilaisuuteen, tähän loppuhetkeen, että saamme kokea seurakuntana, yksilönä, tummina ja vaaleina, että Herra, ojenna kätesi, niin että sairaita parantuu tänään, niin että ihmeitä tapahtuu poikasi Jeesuksen nimessä, niin että saamme kokea sydämet aukee Jeesuksen nimessä. Aamen, aamen. Istukaa, olkaa hyvät. Hallelujaa. Oikeastaan en kysy tänä päivänä, oletko sinä ollut kauan uskossa tai mihinkä seurakuntaan sinä kuulut. Vaan mä haluan kysyä tänään, onko Jeesus Kristus antanut sinun syntisi anteeksi? Onko sinulla tuore Jeesuksen veren merkki sydämessäsi? En kysy tänään, että mitä odotat elämällesi. Tiedätkö, haluan kysyä tänään sinulta. Oletko sinä mukana silloin, kun hän tulee? Siinä juhlassa, jotka alkavat tosi pian. Sillä minä näen jotenkin, että ei ole mitään esteitä meidän Herramme Jeesuksen tulemukseen. Raamattu sanoo, kun se yksi viimeinenkin pakana tulee sisälle, niin silloin hän tulee. Tuulissa ja pilvissä. Ja mitä tapahtuu? Hän tulee sieltä alas ja tempaa omansa taivaan kotiin, tuuliin ja pilviin. Ja täältä lähdetään silloin, kun asiat on kunnossa elävän Jumalan kanssa. Silloin, kun sydän sanoo, että tulee Herra Jeesus, minä haluan odottaa sinua tänä päivänä, että sinä tulet ilmestymään minun elämässäni. Oletko sinä noissa juhlissa mukana, kun se alkaa? Hallelujaa. Tässä lukemassani Raamatun paikassa vähän aikaisemmin Jeesus on siellä Öljymäellä opetuslasten kanssa. Ja hän katselee sieltä tuota temppeliä, joka oli siinä heidän edessään sieltä Öljymäeltä. Niin siellä kun nämä opetuslapset tulevat ja kysyvät sitten Jeesukselta, että no kerro nyt hyvä mies, koska se tapahtuu se hetki, että sinä tulet hakemaan noin. Ja koska nämä alkaa oikeastaan tapahtumaan nämä hetket. Niin siinä Jeesus sanoo, että katsokaa, että ei kukaan vaan teitä eksyttäkö. Että olkaa tarkkana, että kyllä te kuulette monenmoista, kansat nousee kansoja vastaan ja sotien melskeitä. Ja mä haluan sanoakin sinulle, ystävän rakas, että älä odota maailman loppua. Sotan melskiä me kuulemme, niitä kuuluu kukaan tuosta. Justiin tuosta Venäjän maaltakin karhu huutaa siellä ja ihmiset ovat peloissaan, mutta ystävät, me odotamme Jeesusta. Me odotamme hänen tulemustaan, kuukaa. Maailman loppu on tuolla edessä päin. Se tulee sitten vasta myöhemmässä vaiheessa, tuommoiset asiat. Mutta tärkeintä on se, mitä Jeesus sanoo tässä, olkaa tarkkana. Hän oikein niin kuin sanoo, huomio.
Valvokaa omaa tilaanne. Kukaan toinen ei voi sitä tehdä sinun puolestasi. Sä joudut itse henkilökohtaisesti tekemään Jumalan kanssa. Aivan niin kuin tiliä, että onko minun asiani, Herra, siinä raiteilla, siinä kunnossa, että kun sinä tulet, että minä olen silloin valmis, kun siitä, tästä lähdetään tavalla tai toisella. Jotkut lähtevät ajasta ikuisuuteen, monet lähtevät nuorena, monet vanhempana, aika ei jorota ketään. Mutta tulee sellainen hetki, joka tulee olemaan historian suurin tapahtuma, kun Jeesus hakee omansa tästä ajasta pois. Ja tässä sanotaan, että valvokaa, muistakaa tätä hetkeä. Hän niin kuin oikein painottaa näille omillensa ja sanoo meille tänä päivänä, pysähtykää. Älkää menkö liian kiireesti, kiirehtivän jalka astuu harhaan. Joskus on hyvä pysähtyä ja kysellä vähän, mitkä ovat minun arvoni tänä päivänä. Että minä menen vain niin kuin joukon mukana, vaan että minä pysähdyn omassa elämässäni kysymään Jumalalta, Jumala, mikä on minun suhteeni juuri tänä päivänä, että minä saisin herätä sydämessäni, että sinä todella tulet. Se ei ole vain sellaista niin kuin satua, että on tulossa jotakin, vaan hän tulee eräänä päivänä. Me emme tiedä aikaa tämä hetkeä, mutta ajan merkit näyttävät sitä, että hän tulee todella pian hakemaan omiansa. Oi kiitos Jumalalle. Tiedättekö, tästä on joitakin aikoja. En ollut vielä silloin uskossa, olin tuommoinen nuori mies silloin ja mä oon siellä Jönköpingissä ja siellä asuu mun eno Valte silloin ja sinne meen kuukaa sinne kotiin käymään. Saatoin olla tuommoinen 18-ikäinen nuori mies. Ja kun olen siellä niiden ihmisten luona, niin ne katsoo tällaista elokuvaa kuin Varasyölle. Ne katsoo sitä ja mä meen siihen ja katon tuota filmiä siinä. Niin siinä näytetään, tiedättekö, siinä filmissä, kun Jeesus lähtee tulemaan, näytetään ensin valtava maapallo. Ja se on niin kuin Jeesuksen käsissä tuo maapallo. Toisella puolella on päivä, jollakin puolella on yö. Ja mä näen siinä kuukaa, kun se filmi tulee, niin siellä on yksi pariskunta, nuori pariskunta. Ne olivat olleet näin kokouksessa, niin kuin me olemme tänä päivänä täällä. Nyt siellä tulee kutsu sitten, että anna elämäsi Jeesukselle, että Jeesus kutsuu sinua. Ja julistetaan justiin, että Jeesus tulee pian. Justiin tämä sama teema. Ja siinä kun mä katselin tätä filmiä, niin siinä tämä nuori mies on joku, niin antaa elämänsä Jeesukselle. Mutta se vaimo tai se nainen jää vielä sillä, että no mä teen sen sitten, että mä vähän mietin vielä näitä asioita ja lasken vähän näitä arvoja, että mitä mun kannattaa oikein tehdä. Ja tiedättekö, tapahtuu sillä tavalla, että tulee ilta. Ja ne menee siinä nukkuun ja tämä nuori mies siinä pesee kasvojansa. Nyt näytetään samalla, kun Jeesus lähtee tulemaan. Ja kun hän tulee, ei hän tule maahan asti, vaan yhtäkkiä kun hän tulee siihen ilma niin, että se näkyy se maapallo, niin yhtäkkiä tämä nuori mies temmataan siitä pois ja tämä nainen jää siihen. Ja hän rupeaa huutamaan siinä ja kysymään, että mitä sä vielä teet siinä. Mutta ystävät, Jeesus tuli ja haki omansa pois tuossa hetkessä. Sitten siellä näytetään semmoinen tilanne, että siellä on eräs äiti ja siellä on nuori tämmöinen tyttö. Ja tämä nuori tyttö sitten lähtee sanoa, äiti sanoo, että meppä tyttö hakemaan tuosta naapurista sokeria. Että kun ne on loppu tätä, hänen pitää saada vähän laittaa suolaa tähän leipätaikinaan. Ja sitten tapahtuu sillä tavalla, kun tämä tyttö lähtee tulemaan takaisin. Niin yhtäkkiä, kun Jeesus on siinä, niin yhtäkkiä temmataan tämä nuori tyttö tuosta pois. Tiedättekö, tapahtuu valtavia asioita tuossa hetkessä. Kun mä katson tuota elää, mulla tukka pystyssä. Mä säikähdin oikein, voiko tämä olla totta?
totta. Että näinkö se Jeesus tulee. Minä en oikein ymmärtänyt vielä näitä Raamatun asioita. Enkä ymmärtänyt, että voiko se Jeesus tulla, enkä ollut uskossa vielä silloin. Lähden ajamaan kuukaa sitten kotio autolla ja mä pelkäsin niin paljon, mä panin ne valokki päälle siinä auton sisältä. Nyt jos se Jeesus tulee, niin mun herra täällä sitten, että, ja huuraa siinä niin kuin Jumala, auta nyt jotenkin mua Jumala, kun mä en osaa tulla uskoonkaan, mutta mä katsoin tuon elokuvan, niin Jumala, onkohan se totta, mitä tuolta sanottiin. Ja tiedätkö, kun jälkeenpäin mä ymmärsin, että tämä on totta. Se niin kuin herätti mun elämäni tilanteita tuossa hetkessä. Ja tiedättekö, kolme asiaa, mitkä jäi hyvin voimakkaasti mun sydämeen, oli tämä. Toinen otettiin, toinen jäi. Tapahtui yhtäkkiä, kun Jeesus tuli, temmattiin se yksi pois. Ja kolmas oli se. Kaikki ei päässyt mukaan. Ystävät, tämä pysäytti siinä hetkessä minun elämäni. Vaikka siitä meni kymmeniä vuosia, mutta aina mä jotenkin huokasin, että Jumala. Mä olin semmoinen uskollinen ja vanhemmat oli niin kuin uskonnollisia ihmisiä, kirkossa kävivät ja tällä tavalla. Se jäi niin kuin tänne sydämeen, tänne mieleen. Mutta jälkeenpäin mä tajusin tämän asian. Ihmisen täytyy uudesti syntyä. Hänen täytyy saada kokea, että Jumalan poika vain hänen verensä voi pestä ihmisen elämän puhtaaksi ja hänen sydämensä. Vain tämä Jumalan pojan veri, kun se tulee ihmisen elämään, se puhdistaa kaikesta vankeudesta, kaikista saastasta, kaikesta liasta. Tämä antaa meille ikään kuin sen verenmerkin, että minä olen valmis silloin, kun Jeesus tulee hakemaan minua. Tulee hän sitten ilta myöhällä, taikka yösyräntä, taikka aamuhetkellä, mutta yksi asia on varmaa, Jeesus tulee. Ja hän noutaa omansa pois. Ja ystävät, tämän panee pienelle paikalle ja joutuu laittamaan käden sydämelle. Olenko minä valmis, kun hän tulee? Olenko minä sydämessäni valmis, kun Jeesus tulee hakemaan minua täältä taivaan koti? Nyt jotenkin tämä toinen Raamatun paikka, mikä on tullut sydämelleni, tämä Luukkaan evankeliumi, puhuu tästä naisesta, jolla on 10 hopearahaa. Tämä valottaa vähän, miten Jumalan pyhä henki on minulla aukassut tämän sanoman. 10 hopearahaa on tällä naisella. Ei tämä ollut ihan tavallinen nainen. Hän oli juutalainen neito. Hän oli Israelin ihmisiä. Hän oli nuori tyttö ja hänet oli kihlattu. Eräs ylkä näkee hänet, sulhas poika, ja kihlaa hänet omaksensa. Ja tuossa hetkessä, tiedättekö, se antoi tämmöisen otsanauhan tähän otsalle. Ja se oli merkki, että tämä ihminen kuuluu hänelle. Ja kun tuo otsamerkki oli tuossa, siinä oli nämä 10 hopearahaa. Se oli niin kuin semmoinen sinetti tuon ihmisen elämässä tuossa hetkessä. Hallelujaa. Kiitos Jumalalle. Ja sitten tapahtuu sellainen tavalla tapahtuma, että vaikka tämä sulhanen otti nyt tämä morsiamen, niin nyt siitä lähtee, tiedättekö, tämä ylkä lähtee pois siitä. Hän jättää sen ihmisen siihen. Hän menee sinne kotiin valmistamaan sinne isän luokse sijaa, sinne paikkoihin, missä hän asustelee. Mutta hänellä on yksi tarkoitus, ja tämä neitonen tietää jossakin elämän tilanteessa. Hän ei tiedä, tuleeko se yösydäntänä tai aamuvarhaisena, mutta yksi asia varmaan, hän tulee ja hakee minut kotiinsa, sinne missä hänen isänsäkin on. Ja näin tapahtuu, ystävät, vielä tänäkin päivänä. Raamattu sanoo meille toisessa korintolaiskirjeessä 11. luvussa, jakeessa 2. Meidät on kihlattu yhdelle ainoalle miehelle, Jeesukselle Kristukselle. Sinä hetkenä, nainen ja mies, neitonen ja nuori mies, sinut sillä hetkellä, kun Jeesus tuli sinun elämääsi. Hän oli sinun ylkäsi.
Hän antoi sinetin tänne sydämeen, pelastusvarmuuden, että tuossa hetkessä minä tulen eräänä päivänä hakemaan sinut myös kotiini. Että oletko sinä silloin valmis, kun minä tulen hakemaan sinua? Nyt meille sanotaan sitten tällainen Johanneksen evankeliumin 14. luvussa. Siellä sanotaan tästä justiin tästä takaisin tulosta tällä tavalla, älköön teidän sydämenne olko murheellinen, pitäkää usko Jumalaan ja minuun. Minun isäni korissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä tulen valmistamaan sijaa, mutta minä tulen hakemaan teidät. Minä tulen hakemaan teidät. Mikä valtava lupaus siitä, että hän tulee hakemaan oman elämänsä täältä pois, joka on verellä ostettu ja pesty. Hän tulee hakemaan omansa pois. Nythän me ymmärrämme, ystävät, että tällä ihmisellä hänellä oli vastuu siinä, että hän pitää tuon. Nytkään hän joutuu odottamaan sitä kaveriansa. Hän joutuu odottamaan nyt, että kun hän ei tiedä, koska hän tulee, mutta hänen täytyy nyt pitää tuo lahja niin täydellisenä, ettei se huura vaan vajavaisuutta. Ja näin se on sinun ja minunkin kohdalla, ystävä, se lahja, minkä Jumala on antanut tänne meidän elämäämme. Kun me olemme tässä ajassa, kyllä sinne tulee kuukaa monenmoista koputtajaa meidän elämäämme. Kyllä se yrittää kaikella tavalla viedä sen lahjan sinun elämästä ja minun elämästä jollakin tavalla pois. Koetko sinä näin, että kyllä se vihollinen tulee monta kertaa, eikä sinä tarvitse aina vihollinenkaan olla. Kyllä siinä on kukaan monet seurat, jotka vetävät meitä tänä päivänä. Niin kuin eilen sanoin, että maailma voi olla lähellä, jos me menemme sinne rajalle, niin siinä on semmoinen imuvoima, joka vetää ihmisen äkkiä sille. Että oikeastaan semmoinen ihminen, joka haluaa olla lähellä Jeesusta, se pysyy kaukana rajalta. Se haluaa pitää itsensä puhtaana, että se säilyy se lahja, minkä Jumala on hänelle antanut Jeesuksen nimessä. Apres sakrevelilaisia klanto. Aika yrittää tänä päivänä tuoda monenmoisia meidän elämäämme asioita, jotka saattaa estää meitä. Ja tiedättekö, näin tapahtui Korinnon seurakunnan keskellä. Siellä Raamattu sanoo tällä tavalla Paavalin kautta. Hän sanoo toisessa korintolaiskirjassa samasta luvusta, mistä sanoin, 11:3. Hän sanoo, että tuo vanha käärme voi tulla luikertamalla teidän elämäänne ja viedä jotakin teidän elämästänne pois. Minkä hän voi viedä? Puhtauden, sen vilpittömyyden, mikä teillä saattaa olla tänä päivänä arvokasta, mikä on Jeesuksen kanssa niin kallisarvoista, niin tulee monta kertaa, tiedättekö, monia tällaisia houkutuksia, jotka saattaa viedä meidän vilpittömyyden, meidän puhtaudumme pois. Jeesus, tai oikeastaan Paavali sanoi, minä pelkään oikein. Hänellä oli oikein huoli siitä, että nyt oli kysymys Jumalan lapsista. Oli kysymys uskovaisista ihmisistä. Minä pelkään, että jotakin pääsee teidän seurakuntanne keskelle, pääsee uskovaiset, joku vihollinen tuomaan jotakin sellaista teidän elämäänne, että se kihlajaislahja voi huutaa vajavaisuutta meidän elämässämme. Monet ovat tänä päivänä vilpistyneet pois ja menettäneet tuon puhtauden omassa elämässään. Monen kohdalla, tiedättekö, synti saa monta kertaa sellaista sijaa, että niin kuin tässä Korinnon seurakunnan keskellä he pelkäsivät. Tiedättekö, tuo käärme, tuo vihollinen, se on kuin kiljuva jalopeura vieläkin meidän ympäri. Kyllä se vieläkin sihisee. Ei se jäänyt paratiisiin, eikä se jäänyt Korinnon seurakunta. Kyllä se kuukaa tulee Hyvinkäällekin. Kyllä se on, kuule, liha on, kuukaa, se on tässä maailmasta, se ei ole Jumalasta.
Ja sen tähden meidän pitää itsemme pitää ja varjella sillä tavalla, että silloin kun tuo vihollinen tulee ja sihisee meidän elämään, yrittää tuoda monenmoista myrkkyä. Ja tiedätkö, mitä mä olen kokenut hyvin voimakkaasti? Mä haluan heittäytyä nyt Jumalan tähän virtaan, mitä Jumalan henki puhuu. Jumalan henki sanoo, täällä on monia ihmisiä tänäkin ilta, tänä aamupäivänä. Sun elämääsi on tullut asioita. Sinun sydämeesi on tullut sellaisia asioita, anna anteeksi niille, jotka ovat sinua vastaan rikkoneet. Tämä on yksi sellainen käärme, joka yrittää tuoda sun elämääsi tilanteita, asioita, että sä voit katkeroitua omassa elämään. Se tuo kovuuden sinun elämääsi. Se tuo sellaisen, että se vie puhtauden sinun elämästäsi. Tiedätkö, Jumala tahtoo sanoa, kun minä olen antanut sinulle anteeksi, niin anna sinäkin anteeksi niille, jotka ovat sinua vastaan rikkoneet. Ellet sinä anna anteeksi, ei taivaallinen isäkään anna sinulle anteeksi. Älä anna vihollisen pettää, ystävä, itseäsi, siskoni ja veljeni, joka olet täällä tänä päivänä. Älä anna tämän katkeruuden, tämän kovuuden tulla sinun elämääsi. Sano Jumalalle, Jumala, auta sinä minua. Minun mieleeni tulee yksi elämän tilanne, hyvin vakava asia. Jumala, kiitos, Pyhä Henki, että sinä puhut nyt meille tässä tänä päivänä. Mun ei pitänyt näistä asioista nyt puhua, mutta Jumala laskee tähän tilanteeseen asioita, koska hän näkee sinut, mitä sinun sydämessä tänä päivänä. Hän haluaa herättää sinun elämäsi. Hän haluaa herättää sinun sydämesi. On eräs ihminen, mieshenkilö. Hän on Jumalan palvelijana. Ja hän palvelee elävää Jumalaa. Ja hän on valtavassa voitelussa ja valtavassa voimassa. Mutta tiedättekö, ihmiset alkoi puhumaan tästä henkilöstä pahaa. He alkoivat musta maalata tätä ihmistä. Eihän me tehdä sitä täällä Hyvinkään. Mutta tuolla tapahtui semmoisia tilanteita, että he puhuivat tuosta miehestä pahaa. Ja tiedättekö, tämä mies monta kertaa antoi anteeksi siinä ja rukoilee, Jumala, minä olen sinun palvelijasi, auta minua tässä. Mutta tiedätkö, kun aikaa kuluu, niin pikkuhiljaa tämä miehen elämä tulee sellaista, niin kuin pikkuhiljaa tulee sinne sydämeen sellaista moskaa, joka peittää sen puhtauden, sen vilpittömyyden. Sinne tulee kovuutta, sinne tulee katkeruutta. Yhtäkkiä seuraus on tämä, että voitelu väistyy tältä mieheltä. Hän kokee, että Jumala, minulla ei ole enää sitä voimaa eikä sitä voitelua. On tullut jotakin ihmissuhteissa meidän välimme. Jefratimas tavoisia, Jeesuksen nimessä. Jumala tahtoo näillä alueilla tehdä korjauksia, sydämen muutoksia, jopa joskus leikkauksia, koska asiat voi olla niin vakavia, että hän joutuu koskettamaan niin syvälle, että siellä alkaa parannuksen tekoja. Ja ystävät, tuo mies on siinä. Hän kokee, kuinka hän kylmettyy, hän kovettuu. Hän tulee penseään elämän tilanteen. Ja ajatelkaa vain siitä, kun hän antaa luvan katkeruudelle. Katkeruus on sairaus, se on kuin syöpä, joka jäytää. Me voimme sanoa tässä rauhaa, hyvin pyyhkii, mutta sisällä voi olla sotaa. Ystävät, me voimme olla katkeria ja voimme silti hymyillä toinen toisillemme. Kyllä Jumala on eräs, joka näkee sisimpään asti. Se on Jeesus, Jumalan poika. Hän näkee, mitä sinun elämässäsi, sinun sydämessä tänäkin päivänä on. Tiedättekö, yhtäkkiä tämä mies viedään eräälle junamatkalle. Ja tuolla junamatkalla Jumala ottaa kiinni. Antaa ikään kuin mahdollisuuden. Ja sanoo tälle miehelle tällä tavalla, annan sinulle kaksi vaihtoehtoa. Kuunnelkaa nyt, Jumala antaa kaksi vaihtoehtoa. Ja toinen on tämä, jos minä saan lapseni olla valtaistuimella ja minä saan olla tässä tuomarin paikalla,
Ja minä sanon sinulle, että minä sorin sinun puolesta, ole sinä hiljaa. Ja minä annan sinun, minun poikani vereni puhdistaa sinun sydämesi ja tämä katkeruuden juuri otetaan sinun elämästäsi pois. Mutta sitten on toinen tämä, jos sinä otat oman tahdon elämääsi ja otat tämän minun paikkani, tämän tuomarin paikan, niin muista, sinä kannat vastuu. Sinä kannat vastuun siitä. Sinä tulet tuhoamaan oman elämäsi ja pimeys laskeutuu sinun elämääsi. Ja sinulta suljetaan eräänä päivänä, koska se on synti, taivas sinun kohdaltasi. Ystävät, nämä on vakavia asioita. Jumala joskus joutuu herättämään meitä ihmisiä siitä elämän tilanteesta, mitä meidän sydämessämme tänä päivänä on. Niin tuo mies sanoo, Jeesus tai Jumala, minä olen liian pieni ihminen ottamaan tuomarin paikkaa. Minä olen vain tomua ja hiekkaa. Mä olen vain savea, niin kuin täällä laulettiin äsken. Me olemme kaikki savea, me lähdemme täältä kukin eräänä päivänä. Me lähdemme ajasta ikuisuuteen tavalla tai toisen. Kukaan ei jää kukkoilemaan tänne. Se on aivan varma asia. Ja sen tähden Jumala haluaa tänä päivänä joskus leikata meidän sisäisen elämämme auki. Että me näemme elämämme tilanteet, missä me oikein vietämme eräänä päivänä elämämme ikuisuuden. Ystävät, täältä lähdetään tavalla tai toiselta, mutta täältä ei lähdetä Jumalan valtakuntaa, jos meidän elämässämme on valheita, jos siellä on pikkukettuja, siellä on katkeruutta, kovuutta, siellä on semmoista inhimillisyyttä ihmiseen, että ei ole inhimillisyyttä ihmisiä kohtaan. Ystävät, Jumala vie joskus meidät tällaiselle paikalle ja antaa meidän ymmärtää. Tämä morsian on jossakin elämän tilanteessa. Ja hän kokee siinä hetkessä, että minun elämälläni on myös tarkoitus. Minun elämälläni on myös vastuu. Ja hän kokee tuossa hetkessä, että jos se nyt tulee minun sulhaseni, minä en ole valmis. Se oli hukassa. Se huusi vajavaisuutta tuossa hetkessä. Ja tiedättekö, monta kertaa Jumalan henki on laskenut mulle tämän asian. Mikä oli tämä puuttuva raha, mikä hukkus tuosta 10 hopearahasta? Oletko koskaan pysähtynyt ajattelemaan, mikä saattoi olla se yksi raha, joka putosi tuosta ja hukattiin tuo, että se huusi vajavaisuutta, tuo ikään kuin tuo lahja hänen elämässään? Olen saanut tällaisen vastauksen Pyhältä Hengeltä. Se löytyy Johanneksen ilmestyskirjasta, sen 2. luvusta, jakeesta 4. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hyljennyt ensiajan rakkauden. Se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensiajan rakkauden. Ystävät, jotakin puuttui tuolta naiselta. Elämään oli morsiamelle tullut kovuus elämään. Ei enää odotettu. Oli tullut kylmyyttä, oli tullut penseyttä. Ja nyt tämä Raamatun kohta sanoo tässä meille, että se puuttuva oli ensiajan rakkaus. Rakkaus huusi tuossa hetkessä omaa elämäänsä. Huusi sitä, että olen väistynyt sinun elämästä. Jeesus oikein menee tuohon seurakuntaan ja sanoo, että se minulla on sinua vastaan, että sinä olet kylmettynyt, sinä olet hukannut ensiajan rakkauden. Tiedättekö, ei tämä seurakunta, ei se luopunut rukouksista, ei se luopunut sanasta, ei se luopunut tällaisista Jeesuksen nimestäkään. Eikä sinne pantu mitään kylttiä sinne seurakunnan, että olen luopio tilassa, että rakkaus on väistynyt tästä seurakunnasta. Ei. Siellä toimittiin aivan samanlailla. Mutta sieltä sydämessä oli ne motiivit erilaiset. Se oli se rakkaus menetetty.
tehty. Se huusi nyt puutetta siellä. Siellä tehtiin, oli suhteita, joitakin muita suhteita, mutta rakkaussuhde puuttui Jeesukseen tuossa hetkessä. He koki tuossa hetkessä, sen takia Jeesus tuli tuohon seurakuntaan. Ja ystävät, mä koen tänä päivänä, se huutaa vieläkin vajavaisuutta monien meidän kohdallamme. Se huutaa vieläkin. Me voimme, tiedättekö, joskus ihan pääpunaisenakin puhua täältä, kuulkaa Jumalan rakkaudesta. Mutta kyllä sana sanoo meille tänä päivänä, niin kuin korintolaiskirjeen 13. luvusta, vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielellä, jos minulla ei olisi rakkautta, olisi minä vain helisevä vaski tai kilisevä kulkunen. Siis onto sisältä. Voi olla ystävät raamit, mutta sisältö puuttuu. Me voimme olla uskonnollisia, toivottaa toisillemme sitä sun tätä, mutta sisältö puuttuu. Voimme olla uskonnollisia teeskentelijöitä loppujen lopuksi. Voimme olla narreja toinen toisillemme, mutta on yksi, joka näkee meidän sydämemme motiivit. Ja se on Jumalan poika. Hän näkee sinut, kuka sinä olet, tasan tarkkaa. Hän näkee minut, ja mä Jassapro joudun laittamaan käden itsekin sydämelle, joka julistan teille sanomaa. Onko Jumalan rakkaus minun sydämessäni? Jeesus ilmestyi eräänä päivänä Tiberiaan järven rannalle, oman opetuslapsensa kohdalle. Hän ottaa Pietarin sieltä ja kysyy, Pietari, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua? Olenko minä sinulle rakas? Mitä mieltä sä olisit, ystävä, kun Jeesus sanoisi sinulle ja kysyy, olenko minä sinulle rakas? Sitä ei voi kukaan toinen sanoa. Millä täytät sydämesi tänä päivänä? Joskus joutuu repimään, ystävät. Joskus joutuu panemaan kaikki asiat välillä seis ja kysyä itseltään, elääkö Jeesuksen rakkaus minun elämässä? Onko minun rakkaussuhteeni Kristukseen sellaista, että mä odotan häntä tänä päivänä? Ystävät, tämä aika tarvitsee rakkautta. Tämä aika tarvitsee sinua ja minua. Tämä aika tarvitsee toinen toisiamme. Me tarvitsemme toistamme. Me emme kukaan tule selviämään täältä. Taistelut on joskus niin kovaa. Joskus tarvitaan, että tulee toinen ihminen ja nostaa. Kuule, tästä selvitään, tästä noustaan. Kuule, anna mä rukoilen sun puolestasi. Mulla on hätä ja huoli. Haluan rukoilla sun puolesta, että Jumala saa koskettaa sinua ja auttaa sinua. Rakkaussuhteemme voi olla monta kertaa sellaista, että se voi olla kuollutta meidän kohdallamme. Mutta minua valtavasti siunaa tämä sanoma. Se ei jätä tätä tilannetta tähän. Tämä nainen alkaa visusti etsimään. Se oli pelastus. Tuli hätä, tulee huoli omasta henkilökohtaisesta elämästä. Hän pysähtyy tuossa hetkessä. Ja mitä tapahtuu? On yön aika. Yksinkertaisesti laitettiin valo päälle. Se on joskus näin yksinkertaista. Laittakaa valot joskus päälle. Ystävä, Kolkatalla on sellainen valo, sellainen ristin voima. Se vieläkin valaisee pimeän keskellä, että pimeyden täytyy väistyä. Kun sinä tulet Kolkatan kummulle, hyppää kaikkien ojien ja kaikkien kukkuloiden yli, että sinä löydät sen paikan, missä on Jeesus, Jumalan poika. Että sinä löydät Kolkatan kummun, sillä risti on ainoastaan se valo. Se on Jumalan voima. Jeesus itse on tämä sanoma. Hän on itse sana. Hän on jalkamme lamppu. Hän on valkeus meidän tiellämme. Hän lähetti sanan ja tapahtui niin. Sanalla tehtiin kaikki. Ystävä, sana sinun sydämeesi.
että sieltä väistyy kaikki muu voima ja valta, ja sinne astuu Jumalan rakkaus. Sinne astuu Golgatan kummun ristin voitelu ja voima. Hallelujaa. Silloin alkaa, tiettekö, jotakin tapahtuu, tulee pyhä henki. Hallelujaa, tulee Jumalan henki, joka tekee elämää. Se poistaa sen katkeruuden. Se näyttää, että Jeesuksella on valta muuttaa sinun elämäsi. Hänellä on valta antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Ottaa se katkeruuden pois ihmissuhteista, jota on tullut teidän välillenne. Hän antaa loistaa valo niin voimakkaasti, että me näemme, jotakin tapahtuu minun elämässäni. Ja silloin pyhä henki vuorattaa myös rakkauden. Hän vuodattaa Jeesuksen rakkauden. Ja silloin, kun Jeesus tulee kysymään, rakastatko sinä minua? Niin morsian sanoi, rakastan. Sinä olet Jeesus, rakas minulle. Hallelujaa. Silloin voi morsia ja henki sanoa. Mä joskus ajatellaan, että täytyykö se hengenkin sanoa se. Mutta se täytyy. Se, joka on minussa, Jumalan henki, se niin kuin oikein kaipaa yhdessä, että kun tämä morsia lähtee, niin minäkin lähden mukana. Hallelujaa, valtavaa kiitos Jumalalle. Golgatalla paistaa valo sinunkin elämääsi, oli elämäsi tilanteet mitkä tahansa. Sinä voit löytää tänä päivänä, niin kuin tämä nainen. Jotenkin niin valtavaa, mua siunaa tämä loppuhuimentuma tässä. Ajatakaa, hän löysi sen puuttuvan. Nyt se oli taas täydellinen. Nyt saattaa tulla, tuli sitten yöllä tai aamulla, mutta nyt olen valmis. Ja näin se on sinunkin kohdalla. Tapahtuu se sitten yöllä tai aamulla tai minä hetkenä tahansa. Kun hän tulee tuulissa ja pilvissä, niin et sinä tänne jää vahingossakaan, vaan sinä lähdet sitten mukana. Se on sellaista menoa kuukaa, että silloin pyyhitään kaikki kyyneleet pois. Sitten loppuu se vajavaisuus. Sitten ollaan siellä kuukaa ja koetaan sitä. Tämä on jotakin semmoinen. Silloin tulee varmaan sydän, kun pääsee sinne. Mä oon ainakin ajatellut näitä. Kyllä Jeesus kannatti. Kannatti välillä itkeä ja taistella, mutta kannatti Jumala. Nyt ollaan kotona. Hallelujaa, hallelujaa. Kiitos Jumala. Ja tiedättekö, tämä nainen. Raamattu kertoo valtavan loppuhuimentuma tästä naisesta. Hän löytää sen. Niin eikö kuka yölläkin herätetä naapurit, naapurin naiset. Tulkaa nyt ja iloitkaa minun kanssani. Mä löysin sen, mikä oli hukkunut. Halleluja. He iloitsivat siitä. Sinäkin voit löytää tänä päivänä, jos sun elämäsi huutaa jossakin alueessa vajavaisuutta. Uskalla joskus avata sydämesi Jeesukselle, ihan uskovaisenakin. Noustaan ylös. Halleluja. Paras santo, gloria, jotaista. Oi Jeesus. Elävä Jumala. Ystävät, me olemme tässä päivässä, tässä huoneessa, Jumalan kasvojen edessä. Me emme koskaan tiedä, kun me lähdemme tuosta ovesta ulos, mitä sen jälkeen tapahtuu. Me emme kukaan tiedä tulevaisuutta, me emme minuuttia eteenpäin. Mutta nyt on tämä hetki, nyt on sinun päiväsi, nyt on sinun hetkesi. Jos sinun elämäsi huutaa jollakin tavalla vajavaisuutta, nyt on tullut sellainen Herra tänne, Jeesus Kristus, joka voi antaa täydellisyyden sinun elämääsi. Ja kun Jumalan pojan veri puhdistaa sinut ja antaa sen rakkauden, tai oli millä alueella tahansa jotakin puutetta. Ebra sabretiba sabrajas navajala valastanto klaria. Ja vielä kerran sanon sinulle, anna anteeksi. Anna anteeksi, älä tuhoa omaa elämääsi.
Katso, sinä olet kauan kantanut tätä kuormaa sydämessäsi. Mitä minun pitää tekemään? Sinun pitää tekemään, että sä luovutat sen Jumalalle. Ja sanot, että Jeesus, anna minulle tahto ja voima päästä irti, että minä tuhoa omaa elämääni. Kun olemme tässä pääpainuneena, anna sinulle hetken aikaa miettiä. Kun Jeesus Kristus, jos hän tulee tämän kokouksen loputtua, oletko sinä tuossa juhlassa mukana? Minä en kutittele millään tavalla, enkä pyydä sinua nyt tulemaan esiin. En pakota mihinkään, mutta kysyn sinulta Jumalan sanan edessä, tämän seurakunnan keskellä, mikä on suhteesi tänään Jeesukseen? Hallelujaa. Jos sinä tahdot, että sinun puolesta tänään rukoillaan, anna itsestäsi jonkunlainen merkki tai heiluta jotenkin kättä, että muistakaa minua. Siellä on. Siellä on paljon käsiä. Joo, aamen. Jumala näkee. Täällä on miehiä, naisia. Täällä on nuorempia ja vanhempia. Hallelujaa. Kiitos Jumalalle. Hallelujaa. Tuletko, Jani, tähän ja rukoillaan tässä. Ja ollaan tässä sydämet nyt auki. Ja sinä, joka kaipaat oikein henkilökohtaisesti, että täällä on varmaan vanhimistoveliä ja seurakunnan työntekijöitä, niin tulkaa tänne eteen rohkeasti. Nyt rukoillaan ja yritetään sillä tavalla, että me päästään kaikista vapaaksi. Että me saamme kokea Jeesuksen nimessä kaikilta alueilta vapaa. Me voimme lähteä ihmisenä, että minun asiani on hoidettu Jeesuksen kanssa. Tuletko rukoilemaan? Herra, me tullaan sun kasvojen eteen ja Herra, me tullaan ristin juurelle, niin kuin tänään, Herra, kuulimme ristin voimasta, siitä elämästä, joka, Herra, sinun rististäsi tulee. Kiitos, Jeesus, että näet meidän elämäni ja kiitos, että ollaan saatu pysähtyä sinun eteesi, miettiä elämäämme, miettiä elämän vaiheita ja hetkiä ja tulla nöyrästi, Herra, sinun ristisi juurelle ja etsiä elämää ja voimaa, Herra, sinusta. Kiitos, Jeesus, että näet ne ihmiset, jotka kipuilee katkeruuden kanssa, taistelee anteeksi antamattoman mielen kanssa. Kiitos, Jeesus, että annat vapauden tässä hetkessä. Anna voima laittaa kaikki katkeruus, anteeksi antamaton mieli pois ja kokea vapaus, Herra, sinussa. Kiitos, Jeesus, että sinä annat vapauden ja puhdistat meidän sydämen. Kiitos, Herra, että saamme siunata, Herra, tämän loppuhetken, jota tässä vietämme ja pyydämme, Herra, että sinun voimasi ja sanasi voisi koskettaa, Herra, meitä ja siunaa rukouspalvelu ja tämä jälkikokous, joka tässä on. Herra, me pyydämme sinun voimaasi, sinun läsnäoloa tähän hetkeen. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Herra, sinä näit tämän ihmisen, joka puolesta pyydettiin rukousta. Me oikein siunaamme, Herra, tätä ihmistä, joka on tuon pahan kolarin ajanut. Ilmestynyt erikoisella tavalla näille porukoille ja näille ihmisille. Herra, armahda sinä, auta sinä. Jumala, me huudamme apua Jumalan maailmoista. Tule ja ilmesty ja kosketa ja nosta ja kanna. Jeesuksen nimessä ja veressä. Hallelujaa. Ystävät, sinä, joka olet siellä, haluat tulla tänne eteen, niin lähde nyt rohkeasti sieltä paikaltasi tulemaan, niin voidellaan öljyllä. Täällä on vanhimistoveljet, jotka tulevat auttamaan sinua. Jeesuksen nimessä, ole rohkea, et sinä meille tee tiliä, vaan Jumalalle. Sinä voit lähteä uutena miehenä ja naisena tästä kokouksesta pois. Aamen. Alttari on täällä avoin ja nyt Nevodiivas tässä laulaa ja tullaan etsiä Herran kasvoja ja rukoillaan tässä. Nyt Nevodiivas laulaa 2-3 laulua, mitä tilanne nyt vaatii ja ollaan Jumalan kasvojen edessä.
mennyt palajana ei koskaan. Iäksi se taakse jäänyt on. Lääkettä ei löydy sielun tuskaan, minkä eilinen toivon tohon. Unohdus ei lohtua voi antaa. Siä saat onnen antaa, sielussas kun sota äänet soi. Jeesus maailmoin synnin vallan murtaa, tunnon tuskat kaikki lievittää. Omat ponnistukset ovat turhaa, ongelmat vain Jeesus selvittää. Ehkä luotat siihen, että kerran tunnon haavat aika parantaa. Mutta jos sä ohi kuljet Herran, etsit kenties tietä helpompaa. Silloin synkät varjat tiesi peittää, tuho varma edessäsi on. Helon myrskyt sinne tänne heittää, ja sä olet täysin turvaton. Jeesus vaivoi synnin vallan murtaa, tunnon tuskat kaikki lievittää. Omat ponnistukset ovat turhaa, ongelmat vain Jeesus selvittää. Aika koittaa, kun sä saavut luokse Jeesuksen. Ristin veri kaikki synnit poistaa, tuntosi saat rauhan taivaiseen. Silloin siellä käsi turren ohjaa, taitavasti tyyneen satamaan. Johtohonsa aina saat sä luottaa, harhaan et sä joudu milloinkaan. Jeesus vaivoi synnin vallan murtaa, tunnon tuskat kaikki lievittää. Omat ponnistukset ovat turhaan, ongelmat vain Jeesus. Tielle, joka johtaa onneen, vielä etet kuorman alle nähnyt, ota vastaan armo Kristukseen. Sulle toivottaa Jumalan rauhaa, saat tänään ammentaa. Sielusi täyttyköön, ylitse läikkyköön, se näin Jumalan rauha saavuttaa sut tänään ystäväin. Yhteys luojaan, se yhdeksi myös
meidät saa. Rakkauden tuojaan saat kädet kohottaa. Sielusi täyttyköön, ylitse läikkyköön se näin. Jumalan rauha saavuttaa sut tänään ystäväin. Jumalan rauha se kaikkialla vallitoo. Jumalan rauha, se meitä hallitkoon. Sielusi täyttyköön, ylitse läikkyköön se näin. Jumalan rauha saavuttaa sut tänään ystäväin. Sielusi täyttyköön, ylitse läikkyköön. Jumalan rauha saavuttaa sut tänään ystäväin. Kaikki kansa sanokoon aamen. Ja nyt päätetään tähän tilaisuutta. Ja Henry tässä varmasti vielä palvelee ja rukoilee, jos kaipaat esirukousta, niin hän on tässä käytettävissä. Ja kahvi tarjolla alkaa myös tästä. Siunausta teille kaikille.